Tuli tossa askareltu vanhasta skeittidekistä, niin porasin pari reikää siihen. Ja laitoin sen tällaisen narun. Täällä on niinku varmaan hyvä lumilautalla nyt sitten. Pitää kohta kokeilla. Sitä ennen pitää laittaa tää jokamiehen kypärä, eli karvahattu, karvis, miksikä sitä sanotaan. Ja hanskat ja käteen. Nää on muuten hyvät nää heijastuvat hanskat. Näkyy pimeässäkin.